Käy. Noni, morjesta kaikki. Täällä Mr. Jakki, 78. Tänään on meidän päivä, eli Crazy Dude from Finland. Ja tänään meillä on ideana semmonen. Tää on meidän omanlainen maailmanennätysyritys. Ajetaan silmät sidottuna ratakireellä rellulla. Matkaa noin 30 metriä. Ajetaan se mahdollisimman suoraan ja katsotaan miten äijän käy. Ja tässä on manageri. Moro. Ja managerin tehtävänä on ajaa tosiaankin silmät sidottuna käteni osoittamaan suuntaan. Ja yritetään tehdä sillä maailmanennätysyritys. Nyt alat sitten. No niin. Elikkä laitetaan tästä managerille silmät sidottuna, ettei se näe sieltä mitään. Ja muistakaa sit katsoja tästä. Elikkä yritetään tätä kotona. Tää suoritetaan suunnitulla alueella, että ne ei pääse kukaan muu. Ja tää on ihan turvallista meidän suorittaa tää tehtävä. Ja nyt testaa, näkeekö kaikki mitään? Joo, hyvä. Yes. No niin, nyt on siteet silmillä. Ja kohta voidaan istua tuohon autoon taas. Elikkä siellä on manageri, istuu kuskin pallilla. Ja muistakaa, tämä ajo tapahtuu ykkösvaihteella nimenomaan. Eikä yhtään isommalla vaihteella. Eli hommas kulaa, kohta manageri lähtee liikenteeseen, laitellaan ovi kiinni ja mä menen tuohon antaa pikkusen neuvoja. Tästä lähtee. Hei, hyvä. Se meni manageri helvetin hyvin. Meni vaan. Meni, tosi hyvä. Hei. Nyt on suoritettu Mr. Jakin World Record Challenge-yritykset. Ja käykää tykkäämässä Mr. Jakki 78. Tilatkaa kanava ja katsokaa meidän hurjia videoita lisää. Luvassa on tulossa tosi paljon jänniä videoita. Pysykää kanavalla. Pysykää kanavalla. Moi moi. Moro.